Oikein hyvää huomenta kaikki ihmiset. Tänään on maanantai 6. päivä toukokuuta 2019. Ja tässä äpä Doc. Eilen illalla kirjoitin kommentin erään savitaipalelaisen naispuolisen senaattorin Facebook-postaukseen. Siinä hän ihmettelee kuntalaisaloitetta lyhyesti suhteessa vuodeosastoon ja sen mahdolliseen häipymiseen Savitaipaleelta. Kirjoitin kommentin pitkähkön, perustelin. Samansisältöinen juttu löytyy Länsi-Saimaan vuodeosastoa koskevan uutisen kommenttiosiosta sekä blogista, niin linkit niihin tämän videon lopussa. Joka tapauksessa kommenteissa on pyydetty senaattoria hieman avaamaan tuota tietoa vuodeosasto suhteessa kuntalaisadressi. Hän antaa ymmärtää myös omissa kommenteissaan, että hänellä ei ole sitä mitään vastaan, että mehiläinen tulee kuntaan. Kirjoitin sitten, että se tietysti tarkoittaa sitä, että hän kannattaa vanhuksilla ja vammaisilla bisneksen tekoa. Sanoin, että minä en kannata. Sanoin myös, että hän samalla tulee kannattaneeksi sitä, että hoivarahaa siirtyy jatkossa huomattavasti paljon enemmän pois kunnasta kuin nyt, vähentäen kunnan elinvoimaisuutta entisestään. Sanoin, että minä en kannata sitä. Hän näyttää kannattavan. Kerroin, että olen hyvin skeptinen tämän vuodeosaston suhteen ja jopa omassa mielessäni mietin, että nyt kun Eksoten säästöjä pitää tehdä, ja Savitaipalekin kuitenkin jäsenkuntana on, että voimmeko asialle yhtään mitään tehdä. En kuitenkaan usko, että jos Mehiläinen sellaisen minisairaalan rakentaa, että sitten esimerkiksi Eksote sen tiloja vuokraisi. Etenkin kun strateginen päätös siitä tullaan tekemään, että nuo vuodeosasto Savitaipaleltakin siirretään Lappeenrantaan, itse asiassa lähelle sinne tehohoitoyksikköä. Mutta kaiken huippu, minkä takia tämän heti nyt tässä aamusta tein tämän klipin, on se, että kyseinen puolueesta riippumaton naissenaattori poisti tämän kommenttini. Vaikka kommentin ensimmäisessä kappaleessa sanoin, että meidän pyrkimyksemmehän ovat samanlaiset, toivomme vanhusten ja vammaisten parasta ikään säätyy varallisuuteen katsomatta. Ja sanoin myös, että olisi tärkeää, että pienessä kunnassa eivät ihmiset riitelisi, jos asiat riitelevät. Mutta niin vaan kommentti lähti. Surullista. Hyvin surullista. Kertoo tietenkin monestakin asiasta. No, joka tapauksessa keskustelu tämän kyseisen ihmisen kanssa osaltani on niin kuin täsmäkeskusteluna ohi. Hyvää päivää teille kaikille. Kiitos, että katselitte. Tiukkapipoisten ei tietenkään kannata tulla kanavalleni katsomaan, sehän on täysin itsestä kiinni. Mutta ne, joita kiinnostaa, kiitos, että katselitte ja tilatkaahan kanava. Moi!